Säästämispäätöksen lykkääminen tulee kalliiksi. Oletetaanpa, että haluat kasaan 1 000 000 ennen kuin täytät 65 vuotta. Olisi syytä aloittaa nyt. Mitä kauemmin odotat, sitä mahdottomammaksi kuukausittainen säästösummasi muuttuu. Jos aloitat 25-vuotiaana, sinun täytyy 12% tuotolla säästää vaivaiset 102 € kuussa päätyäksesi 1 000 000. Jos odotat 45-vuotiaaksi, tavoitteeseen pääseminen vaatii jo 1 087 € kuussa. Jos heräät vasta 60-vuotiaana, tarvitaan tarkalleen ottaen 12 330 € kuussa. Mitä aiemmin aloitat, sitä helpommalla vaurastut. Älä odota, se tulee todella kalliiksi.